JJK Jyväskylä saa vieraita Keski-Pohjanmaalta Kokkolasta. Vierasjoukkue tänään siis GBK. Kokkolalaiset pikkuhiljaa ovat saamassa juonen päästä kiinni. Yksi sarjapiste siis vierasjoukkueella. Kakkosessa tällä kaudella kolme lohkoa tutusti. 12 joukkuetta per lohko. Alataan tuohon kohta, katsotaan tämä JJK hyökkäys, Saarikko Porkalta hyvä tausta nousu, palo siihen maalin eteen, mutta vieraiden maarissa Riku Marsolelle Lollun Koka, numero 11. Pienikokoinen kaveri siinä juuri pääpelitaistelussa Räsästä vastaa, sen jälkeen Ville Luokkala. Saarikko, Porkka lähtee myös laidalta nousuun ja sinne Saarikko myös pallon pelaa. Lähtekö keskitys ykkösellä? Ei lähde, Porkka lähtee haastamaan, mutta tuon tilanteen hetkittäin GBK selvittää. Sitten pallo pyörii vitosen viivalla. Sieltä tulee laukaus, Lehtosen laukaus, mutta se pysähtyy lihamuuriin. Katsotaan, mihin vaihtoehtoon päädytään. Toro ampuu kyllä, mutta ampuu suoraan Ville Viljalan syliin. Joukkuekapteeni Teemu Mäki, koronakin on miestä kiusannut, mutta nyt jälleen sitten mukana pelihommissa ja hyvä niin. Se oli suunniteltu juttu ja pallo on maalissa. Huonosti puolustettu tilanne GBK:lta. Markus Enlund, joukkueen isähahmo, pääsee Teemu Mäen erinomaisesta kulmapotkusta viemään vierasjoukkueen 1-0 johtoon. Vapaa potku. Sen antaa kapteeni Teemu Mäki. Hyvin pelattu tilanne ja siitä pääsee vielä Toro kokeilemaan. Ja iskee sitten vastaan, kuten nyt Joni Lämsä. Vastassa Roope Salo. Lämsä antaa viereen veto. Sitä ei uskalla Ville Viljala lähteä vangitsemaan. Ensin mainittu vie tällä kertaa pidemmän korren, mutta sen jälkeen hiukan heikko syöttö, siihen pääsee Toro väliin. Räsäseltä kova kosketus, Chuka ampuu terävästi pienestä kulmasta. Kyllä se tietynlainen kehto, kansainvälisen jalkapalloilun kehto, Brasilia on. Nyt tulee sitten JJK Manniselta Manniselle, mutta laukaus viipyilee. Olisi ehkä kannattanut lähteä suoraan ykkösellä kokeilemaan, mutta helppoahan se on täältä katsomon keskeltä huudella. Manninen. Pystyyn. Nyt on siinä paikka. Kohti takana. Kulma ampuu Vertti Lepo, mutta ampuu. Ampuu kyllä hehtaari pyssyllä. Maalintekijä Enlund, mutta Juha Luoma, JJK-kapteeni, vie pallon. Lehtonen. Oi, oi, nyt on paikka, säily! Erinomainen torjunta Lelolta, vähän näytti siltä. Ei tuohon tilanteeseen millään tavoin puuttunut Lepo. Loistava puolen vaihto. Säily, säily. Saako jalkansa vapaaksi? Saa! Ja sitten Manninen pääsee! Pääsee kokeilemaan, mutta tällä kertaa jatko ykkösellä suuntautuu taivaan tuuliin. Saa pallon uudestaan, sinne muodon sisään, Lehtonen, Luoma, nyt menee aika pieneksi. Rangaistusalueen rajalla pyörii Aatu Manninen, tulee sieltä kuitenkin pallon kanssa esiin. Luoma, Lehtonen, keskitys, jonka lopulta Riku Lelolun Koka, GBK maalivahti. Tilaa löytyä, jonkinlaisia murtautumiskeinoja kotijoukkueen pitäisi löytää. Nyt tulee GBK paikka, mutta Luoma pelaa tilanteen todella vahvasti. Olipa paha veto, se tuli vähän yllättäen, ikään kuin puoli vahingossa, kiertämättä onnistui. Salo laitaa Manninen. Salo pystyy, pääsikö kääntämään? Pääsee, mutta se jää siihen etualueelle, josta Lelo sen helposti koppaa syliinsä.
Säilä pitää leveyden, saakin pallon, Porkka lähtee siihen mukaan, erinomainen juoksu Porkalta, saako jalan vapaaksi, pääseekö keskittämään, kyllä pääsee, Manninen kääntää vielä siihen keskelle, josta Lehtonen jatkaa, mutta nostaa taivaan tuuliin, erinomaisesti rakennettu hyökkäys, Oskar Ylimäki purkaa pallon rajalta ulos, Lehtonen, Manninen, Osso, sitten nosto sinne linjan taakse Ossolle. Tämä jatko Luukulle, mutta sieltä ei kotijoukkueen pelaajaa löydy. Luoman keskitys painuu aina Säilälle asti. Pallo pysyy kuitenkin pelissä, ei paitsi jo Säilä katsoo, keskittää. Manninen pääsee ampumaan, mutta siinä on sen verran muuria, miesmuuria välissä. Ja sitten Lelo. Näytti jo hetken siltä. Säilä pudottaa Manniselle, ei aivan, Manu Manninen tuohon ehdi. Pallo pysyy kuitenkin kotijoukkueella, jolla on nyt vahva vaihe menossa. Ja sieltä lähtee Daniel Christian Säilä. Säily kokeilemaan kamerakulmasta katsoen vasemmassa reunassa. Ei nyt oikein ole pitänyt näkemästään. Säily ampuu, nostaa yli maaliin. Peli saa kuitenkin jatkua. Chuka polkee Joni Lämsävauhtia. Erinomaisesti puolusti Reetu Räsänen tuona tilanteen. Vartti jäljellä ja JJK:lle vapaa potku. Mikko Manninen se antaa siihen viereen. Sitä lähtee veto, mutta se jää puolittaiseksi. Ja nyt on vastaiskun paikka. Manninen, jolta näitä tempokuljetuksia on nähty runsaasti tämän ottelun aikana. Siinä jälleen yksi lisää, Abdi. Onar Abdi. Nyt on hyvä jatko, Manninen perään. Mutta pientä epäröintiä siinä kahdelta JJK-pelaajalta. Siinä oli Mikko Manninen ja toppari Reetu Räsänen. Nyt on paikka Mannisella. Siinä on saastamoisen paikka, mutta jos tämä ottelu näihin lukemiin päättyy, tämä on myös ensimmäinen ottelu tällä kaudella, jossa JJK jää ilman maalia. Ennen tätä siis 4 voittoa, 1 tasapeli. Vielä tulee JJK-alueelle erinomainen torjunta Lelolta tuohon laukaukseen. Luoma. Abdi heittää sinne maalille. Siinä on paikka! Ja pallo on maalissa! Pallo on maalissa! Lisää ajalla Reetu Räsänen puskee kotijoukkueen 1-1 lukemiin. Honar Abdi, vaihtomies, tarjoilee erinomaisen keskityksen. Ja näin ollen ollaan lukemissa 1-1. Saastamoinen. Viereen Manninen. Pääseekö kokeilemaan? Ei pääse. Puolittainen laukaus, mutta Lelo ehtii tähän ensin. Chuka pyörii. Sen jälkeen laukaus. Ja näin on tämä ottelu paketissa. GBK johti pitkään Markus Enlundin komealla kulmapotku jälkitilanne maalilla ja sitten lisäajalla Reetu Räsänen toi Honar Abdin erinomaisesta keskityksestä kotijoukkueen tasoihin 1-1 lukemiin.